Aina välillä kirpparikierroksilla sattuu käteen jotain niin fetissikamaa, ettei sitä voi oikeastaan edes käsittää. Ja sellaisina hetkinä mun mielestä tämä koko V-lokaustouhu palkitaan kaikkein parhaimmin, koska sä pystyt silloin toimittamaan jotain semmoista sisältöä, että ihmiset voi ihmetellä sun kanssa, että mitä kummaa. Plus, että vaikka mulla ei kauheasti ole kunnianhimoja V-logaajana, niin onhan se kuitenkin välillä ihan mukavaa yllättää ihmisiä. Ja jotkut asiat mä kieltämättä onkin ostanut tähän asuntoon pelkästään sen takia, että niiden V-logiarvoa ajatellen. No mut mä annan teille 2 sekuntia aikaa arvata, että mikä siellä voisi olla. Tai no vähän enemmän. Koska tää on jotenkin niin ainutkertainen juttu, että mä en viittis silleen ihan kauhean kevytkenkäisesti tätä tehdä. Koska kuitenkin mä oon niin monta viikkoa, ellen peräti jo kuukautta kypsytellyt tätä. Mut musta tuntuu, että aika on nyt kypsä. Kyseessä on siis A Parker Board Game based on the film. Ja tuolta me nähdäänkin, että E.T. amerikkalaisena alkuperäisversiona mukana E.T. keräilyhahmo ja suomalaiset peliohjeet erillisenä. Niin, tuolta näette paljon V-lokaaminen sinänsä on, siis V-lokaamisen kontribuutio ei tällä kertaa maksanutkaan juuri mitään. Ja jos ajatellaan, että tuossa tuli vielä se henkilökunta-alennus, niin kyllähän tälle lautapelille tuli noin 80 senttiä hintaa. Mä en vaan ikinä voi käsittää, että miten joku retrofiili ei ollut tätä jo tohon hintaan pelastanut sieltä sitten. Ja Parkerin Family Games. Mä en ole ihan niin kuin silleen tasan sata varma, että minkälainen lafka toi on, mutta mä en viitti käydä tuolla E.T.n takakannessa yhtään fiilistelemässä, koska siellä on liikaa spoilereita. Mutta siirrytään ihan suorilta käsiltä itse sisältöön. Elikkä ihan aluksi meillä on E.T.-avaruusaluksen kokoamisohjeet. Ja jos täällä oikeasti on kaikki osat tallessa, niin me kyllä tullaan näkemään se avaruusalus koottunakin vielä. Parker-peli, joka perustuu elokuvaan Ylimääräinen maan asukas 7-vuotiaille ja 2-4 pelaajaa. Sitten täällä on niinku tämmösiä. Piiloudu nopeasti eteen, ota yksi pelinappi. Ei varmastikaan mennä tässä vaiheessa ihan niinku ihan täysin syvällisesti noihin pelin sääntöihin tai pelin kulkuun. Mua lähinnä vaan kiinnostaa just nää erinäiset tavarat täällä. No miksei se nyt? Tommonen kummituskortti. Mut nyt ollaan niinku sitten eeppisen äärellä. No täällä on kuitenkin aikamoinen läjä vielä näitä ohjeita sekä pelin kulkua. Täällä on jopa jotain palapelejä. Niin mä en sitten tiedä, että onks täällä. Mä toivon, että sieltä löytyy se avaruusaluskin. Mut mikä mun mielestä on tärkeintä, niin itse jäbä on tallessa. Muutenhan sille ei olisi niinku mitään väliä, mutta kun tämä ET on varmasti tärkein artifakti, mitä täältä voikaan löytää. Ja mikä hulluinta, sen saa vielä tälleen. Eli se on nyt niinku kummitusmodessa. Eikö siinä leffassa tapahtunut jotain tämän suuntaista? Niin sit sitä ei varmaan huomata, että voisi ajatella, että jos ETn pitää piiloutua nopeasti, niin sille heitetään toi haamun kaapu päälle. Tämäpä melko nerokasta. Tässä on sitten kaikki, mitä täällä boksissa enää oli. Mun mielestä täällä on kuitenkin tällaiset ohjeet, missä se avaruusalus kootaan, ja mun mielestä täällä ei ole mitään avaruusalukseen viittaavaakaan. Elikkä voitaisiin ajatella, että tää on niinku puolivoittoa, että täällä on jonkunlainen palapeli laitettu lohdutukseksi, mutta koitetaan ehkä koota se.
niin siis mun mielestä täältä nyt puuttui. Siis se, mille mä annan plussaa, mikä oli mun mielestä aika vaikuttava, että se itse ET-figu oli tallella, mutta nyt kuitenkin näyttää hyvin vahvasti siltä, että mä en olekaan pitkään aikaan koonnut mitään palapelejä. Et nyt näyttää kyllä hyvin vahvasti siltä, että itse alusta ei sit ole ollenkaan. Elikkä siinä mielessä tää on vähän lost cause enää ruveta näiden kanssa pelehtimään. Eiköhän toi tuu. Se meni siihen. Sitten olisiko toi vaikka tohon. Kattokaa nyt, mä oon ihan, mulla on insane skills. Hei, onkohan tääkin nyt. Ei, tuolla taitaa olla yksi osa. Pelkäsin, että tää palapelikin olisi puutteellinen. Kyllä mua vähän aloittaa, kun en mä osaa edes palapelejä koota silleen ilman, että aivot syöpyy. Eikö ole muita osia mukana? Niin siis tosiaan avaruusalus puuttuu. Täällä on kyllä tämmöinen nappa, mutta siitä meille ei tule olemaan mitään hyötyä. Ja tuleeko muutenkaan? Liittyykö tämä tähän peliin edes millään tapaa, tämä palapeli? Vai onko tämä niinku ihan irrallaan todellisuudesta? Että on varmaan laitettu kompensoimaan sitä järkyttävää menetystä, kun ei ollutkaan sitä itse avaruusalusta, niin kaipa tämä on sitten se, siis mikä? Lohdutuspalkinto. Jaa, mä nyt ymmärrän. Musta tuntuu, että tässä oli tarkoitus olla se ET:n avaruusalus, mitä se kasaa siinä leffan aikana. Joten joo kyllä, katsokaas, kun täällä on kuitenkin tää kehikko, niin selkeästi tässä on ollut tämmönen. Eli sitä avaruusalusta kootaan, ja se on jonkinlainen objektiivi siinä pelissä. Mutta nyt kun meillä ei avaruusaluksesta ole sitten sen vertaa kuin tää jäljellä, niin en mä usko, että ET ainakaan tämän lautapelin myötä pääsee kotiin. Se on voinut olla, että leikkien tiimellyksessä se avaruusalus, mistä nyt löytyy enää toi tyyliin laskusilta, niin se on varmaan hävinnyt sitten. Onhan tää kuitenkin 82. Tai no, en mä tiedä miltä vuodelta tää peli on, sen voisi kyllä tarkistaa. Mutta avaruusalus selkeästi puuttuu. Me voitais kuitenkin ottaa vielä semmonen lyhykäinen katsaus pelilautaan. Niin sit me ollaan nähty kaikki, mitä me voidaan tästä pelistä enää nähdä. Peliruutojen selvitykset. Näin. Okei, vielä tämmönen lopuksi tämmönen katsaus siihen pelilautaan. Spaceship landing site. Eli tulisiko se itse lauta? Siis oishan tää ollut aika jännä kokonaisuus, jos ajatellaan, että hän olisi tullut kaikki alukset ja sitä palapeliä olisi rakennettu pikkuhiljaa ja sitten oltaisiin yritetty matkustaa kohti sitä avaruusalusta ja välillä olisi pitänyt mennä piiloon sen kaavun alle. Ilmeisesti näillä on jotain tekemistä sen kanssa. Niin en mä nyt tiedä, olisiko tää välttämättä ollut. Mun mielestä taisi ollut kuriositeettina jossain lautapeli-illassa, niin varmaan ihan makea juttu. Mutta nyt kyllä näyttää siltä, että peli menee... No, arkistojen hämäriin kuriositeettina, koska eihän tällä nyt oikeasti mitään tee ilman sitä alusta. Ei sieltä kyllä löydy nyt niinku vuottakaan. 82 on ollut se, milloin tää peli on duunattu, mutta... Niin,
Mutta jos tämä olisi vuodelta 82 tämä pelikin, niin silloin tämä olisi kyllä hämmästyttävän hyvin säilynyt. Sääli vaan, että se alus sieltä puuttuu. No mutta eihän siinä. Tämmöinen kuriositeetti tänään. Ei muuta kuin kiitti, että katselit.